Mene lähemmäs tätä, se on tosi kaukana. Onko se myöskin tuo kärrä? Se on niin iso kärrä. Kävi luulut. Anna semmonen banaani. Kuuliksä? Ei Lukas, kun se maksaa paljon banaania. Noniin. Eli? I'm ready. Laita meistä foton. Niin. Tämmönen. Lainen kielä tue. Tuossa on tää. Musta on ihana, että Lukas ei niinku pelkää. Tavallaan se on vähän hassu, kun se ei. Ei. Aika iso notikka. So, mut jos ei sä tiedä, että se voi tehdä jotain. No kun se äskenkin huitoi tätä Niin. kärsänsä, niin se Niin. huitoi se poske.